Tervetuloa Lotta saavutuspodcastiin. Kiitos kovasti. Mitä sulle kuuluu? Sä oot taas pitkästä aikaa päätynyt tänne kotikonnuille Tampereelle. Ihan muutit tänne näin ja arki taas lähtenyt rullaamaan. Hyvinkö oot viihtynyt? No kiitos oikein hyvin joo, että, että mulla on ollut vähän semmoista haku, hakua tästä viime vuodet ja nyt on palaset loksahtanut paikalleen ja oon ja tasapainossa ja hyvin voiva ja onnellinen ja mun mielestä ne on tosi tärkeät lähtökohdat urheilijalle myös saavuttaa jotain. Kauvan sä olit tässä välissä poissa Tampereelta? Ihan? Um, kauankohan mä olin? Mä, en, siis, mä oon ta kauhean taitava unohtaa niin kuin, menneitä, varsinkin jos ne on vähän negatiivissävytteisiä. Mm. Mä en muista, mutta en mä, oikeastaan, mä asuin Helsingissä siis vuoden. Sitä ennen olin Tampereella taas ja sitä ennen on ollut taas muualla, mutta et vuoden olin yhteensä pois suunnilleen. Okei, mutta sä oot kuitenkin alun perin täältä kotoisin. Kyllä. Ja tällä hetkellä elät täyttä urheilijan elämää käsittääkseni. Ja todellakin, minkä mainitsitkin tuossa, että arki on tosi tärkeää ja sulla on kaikki mahdollisuudet täällä Tampereella versus Helsinki. Jos hetki mietitään sitä, että onko sulla miten arki muuttunut, muutit Helsingistä Tampereelle. Mm. Miten, miten siitä lähtenyt etenemään? No oikeastaan syyt, miksi mä oon ylipäätään ikinä muuttanut, on ollut, ollut aina niin kuin valmentajan perässä. Okay. Että meidän lajissa urheilija menee sinne, missä on valmennusta. Ja mulla on ollut itse asiassa haasteita löytää valmentajaa, joka pystyy sitoutumaan tähän tekemiseen mm. sillä määrin, mikä, mitä niin kuin mun tavoitteet vaatii. Ja ollut vähän myös huonoa tuuriakin siinä. Että oon tehnyt itse vähän... Varmasti vääriä valintoja, mutta et myös mun niin valmentajilla on tullut elämään muita haasteita, jonka johdosta he ei ole enää pystynyt valmentaa. Ja on sitten joutunut niin kuin tosi tiheesti vaihtaa valmentajaa. Ja se on aina negatiivinen juttu, että ei pääse niin kuin yhdessä tekemään sitä työtä pidemmän aikaa. Mutta et se, mikä on muuttunut radikaalisti, kun mä muutin Helsingistä Tampereelle, taas siis valmentajan vaihdoksen johdosta, niin nyt mulla on. Valmennusasiat kunnossa. Että mulla on valmentaja päivittäin treeneissä paikalla ja meidän yhteistyö sujuu tosi hyvin ja, ja on niin luotto siihen, että nyt mä teen oikeita asioita ja mulla on siinä niin ihminen, kenen kanssa mä teen yhdessä sitä matkaa. Ja tota, se on niin henkisesti melkein lähe, niin jopa voin sanoa, että tämän ikäisellä urheilijalla on niin tärkeämpi juttu kun fyysisesti ne yksittäiset harjoitteet tai, tai harjoitusohjelman suunnittelu. Et mä oon itse tosi vahvasti siinä myös mukana, et en mä niinku vaan konemaisesti tee mitä joku käskee, vaan että yhdessä tehdään sitä. Mutta et se, että et mulla on joku kenen kanssa mä teen sitä yhdessä, niin se on tosi tärkeää. Oletteko te jo ole kauan tehnyt sitten yhteistyötä, kun sä vasta kuitenkin muutit tänne? No viime syksystä vasta. Et, okay. et sillä niin lyhyt aika, mutta mä oon tuntenut Matin, eli mun valmentaja. Niinku käytännössä aina, että hän on oh. niin valmentanut tällä Tampereella. Okei, okay, en aina, siis aina kun mä oon urheillut. <laughs> <laughs> <Jo>. <laughs> Eli aina muka. Ei, siis si aina koko sen ajan kun mä oon niin mä oon tiennyt Matin, mutta tuota, mm. me ei ole tehty yhdessä töitä aikaisemmin. Kyllä, kyllä, että niin pitkän linjan valmentaja sitten. Mm. Miten sä päädyit yleisurheilun pariin, jos puhutaan vähän, vähän menneistä? Ja siitä, että Päädyit takaisin tänne mutta alkoiko kaikki sulla urheilun parissa myös sitten Tampereelta alun perin? No joo, siis positiivisia asioita muistan kyllä menneistä. Ei no ihan niin Kaikkea <laughs> äh, Siis itse asiassa ihan Tampereen koulujen välisistä kisoista mulla lähti tämä koko homma. Mä olin äh, kolmas luokalla, kolmasluokalla, mä olin hyppäämässä pituutta, juoksemassa 60 ja olisinkohan mä jopa heittänytkin jotain, en ehkä, koska mä oon aika huono heittolais. <laughs> Mut hyppäsin pituutta ja juoksin 60 ja pärsin siellä niinku ihan hyvin. Ja sit, sit tota, aina ne, ketä pärjää niinku sille ei hyvin, niin saa tällaiset kutsut aina Tampereen seudun urhe, urheiluseuroilta. Okay. Ja tota, mä sain sit muutamat kutsut niinku yleisurheilukouluun tai johonkin tällaiseen. Ja Mulla sitten jotenkin heti oli itsestään selvä, että mä menen Tampereen pyrintöön. Ja sitten mä menin ekoihin treeneihin. Mä muistan vielä jotenkin, kun mä menin sinne. Mä olin aika ujo tyttö silloin ja semmoinen hiljainen kiltti Ja tuota, mä tykkäsin ihan hirveästi heti, että se oli ihan menoa. Että se oli ihan mun juttu. Mm. Että Et periaatteessa koulujen välisten kautta se lähti. Ja tuota, sitten se vaan vei mennessään. Että sulla ei ollut ennen niitä koulujen välisiä kilpailuja periaatteessa mitään sellaista varsinaista pohjaa sille? Tai... Ei, ei ollut. Et mä muutenkin siis mä niinku harrastin vähän kaikenlaista. Mä soitin pianoa ja satupalettia ja foodista. Fudiksen mä menin sen takia, että mun paras kaveri meni tai pelas foodista. Mm. Sitten mä tein aina sille, että mä juoksin siihen palloonkin ja syötin aina Fionalle. Ihan sama Fionalle, vaikka se oli omassa päässä. Ihan mistä tahansa, niin Fionalle aina pallo. <laughs> Kun on tiimipelaaja. <laughs> Älä, joo joo. Mutta tota, Uh, et niinku kaikenlaista harrastin, vai hip hoppiikin välillä, miten lapset niinku touhuaa, mutta enemmänkin ehkä mä koen, että se mun niinku liikunnallisuus ja urheilutausta tai sellainen niin on tullut siitä, että mulla on veljiä ja pihapiirissä oli tosi paljon poikia ja lapsia muutenkin, niin siis pelattiin, pelattiin ja kisailtiin pihalla ihan sikana kaikkea pokeja, rokeja, ja pistettä ja kaikkea, siis pihapelejä ihan niin kuin tosi tosi paljon. Ja hmm. siis ehkä just se mainitsin, että oli poikia, että mä olin vähän semmoinen niin poikatyttö, että mä tykkäsin niin kuin pelata poikia vastaan. Että mä en niinkään leikkinyt nukeilla tai barbeilla tai tälleen, että enemmänkin niin kuin leikin ja juoksin ja pelasin ja tollaista, niin kuin pihalla lapsena aina. Tykkäsit vähän sellaista fyysisemmistä lajeista? <laughs> joo, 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 tosi paljon. <häline> Oliko sulle... <härille> Heti selvää se, että juoksu on sun laji, tai tämmöiset nopeatempoisemmat, räjähtävämmät lajit, vai oliko se hakemista aluksi? No siis meillä pyrinnössä on sellainen ollut aina sellainen mentaliteetti, että kaikki tekee kaikkea, ja mä oon heittänyt moukaria ja työntänyt kuulaa, juossut pitkiä matkoja, kaikki teki kaikkea, hmm. äh, mutta kyllä se oli heti, että mä olin tykkäsin eniten ja olin vahvimmillani pikalajeissa ja pituudessa ja, ja aidoissa. Et ne oli lemppareita ja niissä pärjäsin parhaiten myös. Missä vaiheessa teidän sit piti valita se varsinainen laji, että tähän mä nyt haluan panostaa enemmän, jos kaikki laitettiin tekemään kaikkea, että haetaan täältä nyt, että ehkä, ehkä susta vielä moukarin heittäjä saadaan tässä. Missä vaiheessa se piti valita se oma laji? No siinä on varmasti eroja tosi paljon valmentajien kesken, mutta mä koen, että mulla on ollut fiksut valmentajat, sillä ei niin tosi fiksut, että ne ei ole niin kuin, pakottanut valitsemaan hirveän nuorena. Et mä itse asiassa tein aika vanhana sen lajivalinnan, vasta niin 7-18-vuotiaana, oh, okay. siihen asti mä tein pituutta, ehkä niin kuin, silloin oli kolmosen aidat niin kuin, ja niin kuin nelosen sijasta. Ja sitten pikaaidat ja niinku tein aika monipuolisesti kaikkea. Mutta sitten oikeastaan se oli aika selkeä kohta, missä mä valitsin pikaaidat lajikseni. Mä olin tota 17-vuotiaiden Nuorten MM-kisoissa, tai U18 mm -missä. Samana vuonna oli noin olympiafestivaalit, itse asiassa Tampereella järjestettiin silloin. Siellä olympiafestivaaleilla mä hyppäsin pituutta, mä olin kolmas pituudessa siellä, mutta sitten siellä Nuorten mm missä mä olin neljäs aidoissa. Ja vaikka mä pärjäsin niinku paremmin pituudesti, niin jotenkin mä koin silti, että okei, että, että aidoissa mä voin oikeasti pärjätä. Se oli tosi tiukka kisa ja mä hävisin tosi, tosi tiukasti vaan sen pronssiin ja hopeen. Okay. Sitten mä niinku tajusin, että okei, että, että mä voin oikeasti niinku pärjätä maailmanlaajuisesti. Mä olin siihen asti ehkä tehnyt sitä, koska se oli niin kivaa. Mä nautin ihan hirveästi treenaamisesta. Mä oon tykännyt niinku porukasta. Mulla oli kaverit yleisurheilun parista. Ja se oli vaan mm. niinku tosi tosi kivaa. Ja si- 17-vuotiaana tajusin, että okei, että, että musta voi tulla tästä niinku oikeasti maailman huippu. Ja sitten mä niinku päätin, että aidetaan se juttu. 17-vuotiaana aloit ihan täysin panostamaan urheiluun vai oliko se jo aikaisemmin silleen, että sä annoit kaikkea siihen vai sitten kun huomasit, että oikeasti voit pärjätä kunnolla, niin lähtikö se urheilijaelämä siitä sitten etenemään? No itse asiassa nyt kun kysyt, niin Öö, siis mä oon aina ollut tosi semmonen vaativa itteeni kohtaan ja halunnut tehdä asiat kunnolla ja vähän semmonen niinku perfektionismiin taipuvainen. Ja mä tein aina junnuna tosi hyvin treeneissä ja tosi silleen tunnollisesti ja jos piti tehdä 20, niin mä tein mielelläni 21 tai tähän tyyliin. Mm -hmm. Ja, öö, ja tota, elin siis silleen niinku terveellisesti ja tykkäsin niinku siitä, mutta sitten 17-vuotiaana mä päätin, että okei, tästä tulee se mun juttu ja sitten mä aloin niinku elää ehkä nyt kun mietin, niin vähän silleen turhankin Ää, silleen niin kuin vaan urheilun ehdoilla. Et mä aloitin sen aika nuorena ja mä olin aika semmonen kaikki tai ei mitään tyyppi, tosi mustavalkoinen. Hmm. Ja siitä sit lähti sellainen niin todella suorituskeskeinen elämänvaihe, joka aluksi tuotti niin kuin hyvääkin tulosta, koska kyllähän ihminen hetken jaksaa. Mutta sitten mä kyllä ajoin itteni niin kuin tosi pahasti, silleen poltin ihan kaikista päistä itteen. Mm. Mutta siis joo, että sillä se tapahtui niin 17-vuotiaana, mutta nyt kun mä mietin, niin jos mä olisin jatkanut sitä, miten mä olin tullut siihen, niin voi olla, että mä olisin säästynyt aika monilta niin haasteilta, mutta en olisi myöskään oppinut niistä sit niin paljon. Mutta tuommoiset lajit varmaan vähän vaatii sellaista luonnetta, että on sellaista, nyt, ehkä sanoisi addiktoitavaa käytöstä, mutta semmoista, että oikeasti haluaa antaa parhaansa ja mm. sitten kaikilla osa alueilla ja kaikissa yksityiskohdissakin panostaa siihen. Sitä se kuitenkin vaatii se menestyminen jossain määrin, että mm. sä panostat ihan kaikessa. Kuinka nopeasti sä sitten huomasit, että okei, tämä menee pikkusen yli ja missä se alkoi näyttäytymään sulla se liialliset niin. esitreenimäärät vaikka? No tota, mulla se ehkä yhdistyi sillein, niin kuin kaikkeen, että et tota, mä treenasin tosi kovaa ja paljon, mä en syönyt juuri mitään mm. ja mä vähän niin kuin yritin kaikesta tehdä silleen niin kuin kaiken. Ja mä luulen, että se ehkä oli se niin kuin iso juttu, oli se, että mulla oli siinä kiellettyjen ruoka-aineiden listalla liikaa juttuja. Mä, nyt kun mä mietin taaksepäin, niin mä en tiedä millä mä oon niin elänyt tai jaksanut silloin. Että et se oli ehkä niin kuin kaikista merkittävin juttu, miksi se kaikki alkoi hajoamaan se paketti niin se, että mä en uskaltanut syödä. Mm. Ja mä en ehkä itse sitä huomannut edes niin silleen selkeästi, että sit mun valmentajat alkoi niin ku, pitää niin ku, mun painoa silleen, että se ei saa mennä tietyn rajan alle. Ja, ja tota, no sit ne ehkä huomasi siitä, että mä en enää vaan niin ku, saanut itsestäni irti, että se niin ku, romahti se mun kunto. Mm, no sitten mullihan ihan todettiin niin ku, ylirasitustila ja, ja tota, Ö, erilaisia, siis tuli vamma ja elimistöön tuli vaikka mitä ongelmia, siis ihan älytön määrä. Ja, ja sitten mun mieli meni lopulta matalaksi, kun mä sain ihan liikuntakiellon, et se oli kyllä semmoinen tosi kokonaisvaltainen niin kuin vyyhti loppujen lopuksi, mitä, mi, mihin mä ajoin itteeni siis monen vuoden ajan, mutta mm. vielä useamman vuoden ajan niin kuin pyrin sieltä pois. Et se oli niin kuin pitkä ajan jakso. Mun on vaikea itse silleen sanoo yksittäisiä asioita, mistä se alkoi huomaa, mutta tota, mulla on vähän niin oikeasti vähän sumussa ne vuodet. Mm, mm. Et tota, vaikea silleen, mutta siis, sillein niin kuin konkreettisia niin oli just loukkaantumiset ja, ja elimistössä kaiken maailman ongelmat. Ja, ja, ja niin. loppujen lopuksi mä siis ihan psykoterapiassa kävin viikoittain, että mä sain sieltä niin kuin kasattua jotenkin itseni uudelleen. Okei. Okay. Siihen me ei tarvitse mennä, me itse tehtiin pari viikkoa sitten ihan, mentiin tosi syvälle tuommoiseen terapia-aiheeseen terapia settiin, että se tulee todennäköisesti ennen tätä podcastia <laughs> ulos, ja. mutta ei mennä siihen. Ei mennä, ei. Uh, missä vaiheessa sulla elämä, jos sanotaan kuvainnollisesti vaikka se 17 vuotta, että silloin olet panosta ihan täysin, niin missä vaiheessa se veisut pois Tampereelta ja milloin sun piti alkaa muuttaa enemmän valmentajan perässä, minkä mainitsitkin tuossa No nyt mennään sitten mun ihan ei-vahvuusalueelle, eli johonkin vuosilukuihin, mulle ei mitään hajua. <laughs> <laughs> Öm... Oisin tai mä... ikävuotena esimerkiksi 19-20? No mä en muista. Siitä alkoi siis joskus 18-vuotiaana mä varmaan ekaa kertaa vaihdoin valmentajaa mun junnuvalmentajilta pois. Ja siitä on jatkunut se valmentajien vaihdos nyt tähän saakka. Niin se on <coughs> hauskaa, että kun nuorempana mulla oli siis semmoinen kiireen tuntua ja semmoinen, että juna on mennyt jo ja apua, että mä en enää ehdi. Ja nyt mitä vanhemmaksi on tullut, niin mulla on tullut enemmän semmoinen rauha, että mä oon ihan ok, että, ne, että tää on mun polku, tää meni näin ja että että mulla on silti niinku kaikki chanssit vielä juosta niin elämäni juoksut ja saavuttaa mitä vaan. <lipäät> no en ehkä koe, että mitä vaan. Mä, mä koen, että mun on helpoin motivoitua sellaisiin tavoitteisiin, mitkä mä niin faktana tiedän, että mun on mahdollista saavuttaa. Mutta siis, että, et se on niinku kääntynyt vähän päälaelleen, et mitä vanhempi mä oon, niin sitä vähemmän mulla on kiire. Ja mm. mitä nuorempi mä olin, niin sitä enemmän mulla oli semmoinen olo, että nyt on pakko, että nyt nämä vuodet menee. <lipäät> <lipäät> Mutta sulla on jo pitkä urheilijaura takana. Niin. Tietyllä tavalla joo, mutta silti mä koen, että se on vasta alussa, koska mulla on mennyt niin, niin kuin monta vuotta vähän sillei mm. tyhmien asioiden takia sillei niin kuin hukkaan. Tai en mä koe hukkaan, mutta siis tuloksellisesti hukkaan. Kyllä, kyllä. Joo. Mutta ei varmasti ole vielä ne parhaat vuodet takanakaan päin. Että kyllä mm. tässä vuosia riittää nykypäivänä, kun kaikki kehittyy, niin kyllä isommatkin vammat kuntoon mm. saa todennäköisesti, mm. toivottavasti. Kyllä, <laughs> Ihan täyttä urheilijan elämää heittomerkeissä, elänyt sieltä 17-vuotiaasta, vai oletko tehnyt tässä välissä jotain muutakin? No joo, siis, uh, mä, siis minkä ikäisenä lukiosta päästään? No lukiolla, mä kävin neljäs 18, vuodessa. 19 about. Joo, no mä kävin neljäs vuodessa urheilulukion. Sitten sen jälkeen mä vähän kriiseilin sitä, koska mä niin olin aika hyvä koulussa, mutta sitten mä kelasin, että okei, okay, että jos mä haluan jossain olla oikeasti niin kun tosi hyvä, niin mä en voi tehdä kaikkea samaan aikaan. Ja mä vähän niin kun kriiseilin just sitä, että mä en niin akateemisesti kouluttaudu. Mm. Ja sitten mä pidin niin kun, mm, pari välivuotta, ja tein, no, no joo, no siinä mä tein vähän liikunnan ohjaus ja kaikkea tollasta, mut siis sehän ei tehnyt mulle ehkä hyvää, että mä niinku vaan painoin itteeni mä koen, että mulla tarvii olla jonkinlainen vastapaino myös, koska muuten mä niinku poltan itteeni koko ajan niinku loppuun. Ja se niinku mun ylirasitustausta, tai se oikeastaan niinku paheni sit niinku siinä, niinä vuosina, se ylirasitustila. Mutta mm. Mut sitten mä niinku lähdin tonne Vierumäelle tota, liikuntaneuvoja kouluun semmoiselle ammattiurheilijalinjalle, joka kesti kaksi ja puoli vuotta. Okay. Tota, sitten siinä samalla niin kun mä, niin kun opiskelin sitä, ja sit mä tein tosi paljon liikunnanohjausta ja erilaisia, niin kuin sä tiedät varmaan, mm, mm, <laughs> niin, kaikenlaista ohjaamista ja tosi paljon. Mm, ja, ja, no sitten kun mä sieltä valmistuin, niin sitten mä oikeastaan, kun mä oon niin huono niin kun näistä näissä vuosiluvuissa, niin mä en oikein muista, että missä vaiheessa mä oon alkanut sitten tehdä niin omalla toiminimellä niin kun, mm, just liikunnan parissa erilaisia erilaisia hommia. Valmennuksista. Niin, vai... niin, joo. Mutta kun sit mä en oikein muista, että missä vaiheessa sitten niin tää mun niin urheilijana, sitten mulla tuli niin yhteisökumppaneita ja sitten mä aloin niin sitä kautta tehdä, tehän niin kun, yhteistyökumppaneille just esim. työhyvinvointipäiviin ja oh. kaikki tämmöisiä tiedäks, mä, mä, oon käynyt puhumassa Joo. hyvinvoinnista ja, ja sit tuli tämä somekin jossain kohtaa ja kaikkea. <laughs> Vähän niinku periaatteessa mä oon tehnyt niinku kaikenlaista koko ajan urheilun ohella, mutta ykkösenä on aina ollut selkeästi se urheilu. Mm -hmm. Mutta oon niinku, jossain vaiheessa mulla oli liikaa, että mä opiskelin, tein just niitä valmennu- niinku ohjauksia ja sitten Ja se oli niinku aikamoinen paketti. Mutta sitten sitten tota nykyään, nyt mä poukkoilen ihan sikanut, mä oon tämmönen, ja, niin, niin nykyään auttaa. kun mä pystyn niin itse olla omien aikataulujen herra, tai rouva, miten se kuuluu sanoa, mm. niin mä, se on ehkä enemmän niin kuin mun omaa opettelua, että mun pitää oppia sitä rajanvetoa, että mulla on tarpeeksi sitä palautumista ja oikeasti vapaa-aikaa, mm. että mä oon viime vuosina ajautunut siihen, että mä niin kuin, oon vähän niin kuin suorittanut kukaan kaiken ja mun uni on kärsinyt hirveästi ja kaikenlaista, mutta että niinku, periaatteessa mä vaan urheilen, mutta kyllä mä tässä ohessa on aina tehnyt vähän kaikkea muutakin. Kyllä, kyllä. No Itse asiassa <laughs> nyt kun mainittiin toi sponsorit ja näin poispäin, me puhuttiin aikaisemmin öö, Pöyhäsen Markuksen ja Poutalan Mikan kanssa muun muassa näistä sponsoroinnista, mutta ei mennä siihen, ne kuuluu niistä, niistä jaksoista kyllä, mutta mu miten sä oot kokenut nykyaikana, kun sä oot kuitenkin, melkein kymmenen vuotta ennen, joo, suunnilleen kymmenen vuotta nuorempi Mikaakin, niin miten sä koet tällä hetkellä, missä laajuuksissa kaikki tuommoiset sponsoroinnit on, jos miettii ihan sen urheilun näkökulmaa, että tuetaanko urheilua Siinä mielessä, että sulta ei vaadita hirveästi esimerkiksi kaupallista näkyvyyttä. Siinä sulla on paljon someseuraajia ja näin poispäin, että sulla varmasti näkyvyyttäkin riittää. Mutta jos sulla ei ois sitä, niin miten sä koet tuommoisen nykyaikana ton sponsoroinnin? Just sullakin aika sellainen spesifi laji, että mm -hmm. mitä, mitä joutuu ehkä tuomaan enemmän julki kuin jotain muuta joukkueen lajia vaikka, että sä oot vaan y- yksilöurheilija, mm. niin miten sä, miten sä koet tuommoisen sponsoroinnin nykyään, että onko se miten suuressa roolissa, kuinka paljon sitä ylipäänsä tehdään? Uh, no, tota, mä en tiedä vastaako mä yhtään sun kysymykseen, <nys> yeah, mutta <vähä> siis... <nys> <nys> poukkoileva kysymyskin, mutta... kyllä mä koen, että se nykyään urheilija-sponsorointi on aika pitkälti just, no ensinnäkin mä tykkään käyttää sanaa yhteistyö, että mm -hmm. mihin mun mielestä niin kuin sisältyy se, että ei nykyään enää juurikaan ehkä niin kuin sponsoroida urheilijaa, ilman että urheilija antaa sille firmalle mitään. Että kyllä se aika vahvasti niin kuin liittyy siihen win-win, että molempien tulee saada siltä yhteistyöltä jotain ja hyötyä. Ja tuota, siinä tietysti just niin kuin se urheilijan tarina, urheilijan kiinnostavuus, urheilijan brändi, kaikki on niin tosi suuressa roolissa, mikä Just niin kuin eri lajeissahan on tässä niin kuin erilaiset lähtökohdat. Et mä oon itse asiassa aika niin kuin kiitollinen. Musta tuntuu, että naisten metriä aitojuoksu on aika sellainen kiinnostava laji tällä hetkellä. Ja mm. yleisurheilu muutenkin, että onhan meillä paljon niinku marginaalilajeja, mitkä ei juurikaan saa oikeasti näkyvyyttä. Et siellä on niin kuin hankalaa tehdä sitä hommaa ammattimaisesti, koska kyllä mä koen, että nykypäivänä, en tiedä miten ennen on ollut, ei varmaan ihan näin, että se on niin, niin kuin sellaista uh, urheilijan semmoisesta kaupallisesta kiinnostusta, tavuudesta kiinni se, että haluaako firmat tehdä yhteistyötä urheilijan kanssa tai tukea sitä urheiluuraa. Mm. Aika vähän itse asiassa on vaan sellaista, että, että on joku tukija, joka ei odota urheilijan tekevän mitään hänelle. Mm. Niin kuin takaspäin. Että kyllä se on aika semmoista vastavuoroista. Ja se on just ehkä ollut mulla se haaste, että, että on niin tasapainottelu. Että kun mäkin on se, että mä tykkään tosi paljon tehdä ja mä tykkään antaa ja mä haluan tehdä, että jos mulla on vaikka yhteistyökumppani, niin kyllä mä otan siitä silleen tietyllä tavalla paineita, että mä haluan, että he on tyytyväisiä muuhun ja mä haluan antaa kaiken ja tehdä kaiken tosi niin kuin kunnolla. Mutta mm. Mut sitten just se, että eihän se ole lepopäivä, jos mä oon jossain niin pitämässä jotain luentoa tai puhumassa tai jossain tapahtumassa, että just tasapainottelu siinä, että sitä lepoakin on riittävästi, mutta silti, että mä saan pidettyä niitä yhteistyökumppaneita, että ne on tyytyväisiä muuhun ja näin. Et se on kyllä semmoista tasapainottelua tänä päivänä. Mm. Varmasti toi yksilölaji, niin kuin mainitsitkin, niin se on sellainen kiitollinen siinä suhteessa, että sun ei tarvi erottautua vaikka jostain joukkoista. Jos miettii jotain mm. koripalloa vaikka, niin kyllä on varmaan todella vaikea saada sellaista mm. yksittäistä sponssia, ainakin Suomessa, kun siellä on en tiedä kuinka monta pelaa on, mutta sanotaan 15 muutakin, jotka haluavat samat sponssit kuin sinä, ja sitten sä oot vain yksi niistä kaikista, mutta nyt sä oot niin kuin se yksi henkilö, ja siinä ei käytännössä ole kilpailijoita. Mm, mutta sitten taas toisaalta kyllä, on pakko myöntää, että siis, jos, niinku, jos verrataan sitten taas johonkin joukkuelajeihin, niin he saa palkan siitä, että he käy treeneissä ja peleissä. Oh my god, kuin helppoa se Oi. Että kyllä mä voin myöntää, <small> että jos mä saisin palkkaa, niin siitä, että mä käyn treeneissä ja kisoissa, niin ottaisin ehkä senkin vaihtoehdon, vaikka toisaalta mä tykkään ihan sikana tästä, mä nautin niin kaikesta muustakin, mutta kyllähän se on fakta, että tietyn määrän, kun se ylittää se kaikki muu, niin se syö ja on pois siitä Mm. Toisaalta ja toisaalta, sitten taas toisaalta, kun miettii, että, että kyllähän, mä koen, että siitä, mitä mä oon vaikka tehnyt tässä urheiluuran ohella, niin siitä on hyötyä mulle urheiluuran jälkeen. Ja sitten taas joukkueella urheilijoille keillä ei ole niin minkäänlaista, ne ei ole tehnyt mitään muuta kuin käynyt siellä treeneissä ja peleissä, niin onhan niiden hankalampi niin urheiluuran jälkeen sieltä ryhtyä muihin juttuihin. Kyllä, totta kai on hyvä pointti. Miten sä tällä hetkellä yhteistyökumppaneita? Valitset, otetaanko suhun kuinka paljon yhteyttä? Onko sulla listat jo täynnä? Sulla ainakin somessa näkyy hirveä lista, kenen kanssa tulee yhteistyötä, mutta vieläkö mahtuisi? Ää, no joo, toki, toki joo, mutta et, ää, kyllä mä oon tosi tarkka, ehkä niin ku, ensimmäinen juttu on niin ku, arvot. Et mä oon, siitä mä oon kiitollinen, mitä mä oon nuoruudesta tehnyt ihan oikein. Et mulla on ollut aina tosi tärkeää se, että mä jaan samat arvot mun yhteistyökumppanin kanssa. Ää, mun täytyy niin ku, pystyä Seistä niin suoraselkäisenä sen kaiken, mitä se tekee se firma, niin sen niin takana. Öö, ja sitten just, että on niin mukava tehdä ja että se kaikki toimii silleen tiedäks luontevasti. Mm -hmm. öö, ja no, mitä mä nykyään tosi paljon pohdin ja mietin, on se, että se ei vie multa liikaa pois siitä urheilulta. Koska fakta on kuitenkin se, että kaikki mitä mä tällä hetkellä teen, niin mä teen sen urheilun takia. Että jos se alkaa sitten mennä niin miinuksen puolelle, että joo, mä saan vaikka rahaa tosi paljon, mutta mä joudun tehdä tosi paljon myös. Niin silloin se ei ehkä ole se juttu, mikä vie mua lähemmäs mun tavoitetta, eli juosta kovaa. Että niitä asioita, et semmoisia yhteistyökumppanuuksia mä voin jatkaa sitten urheiluuran jälkeen. Mutta mm -hmm. että et kyllä se on niinku mulla tosi tarkkaa myös se semmoinen, että mä niinku teen sitä rajanvetoa, että mikä vie mua lähemmäs mun tavoitetta niiden arvojen niinku jälkeen. Öö, mä esimerkiksi, mulla on nyt niinku pitkä kisatauko, mulla oli vuosi selkäleikkaus ja mulla on niin tulossa tämä niin comeback takaisin. Mm. Niin kuin, ja kyllähän se vaikuttaa esimerkiksi siihen, että mä en saa minkäänlaisia tukirahoja, että mulla ei ole mitään tukea olympiakomitealta tai muuta. Tai tämä, hitto, miten mulla on lyöty No joo, mä en saa tukirahoja. Niin, kyllähän ei ole täynnä vielä. <laughs> ei ole täynnä vielä mun tota. Yhteistyökumppani siellä, siellä olisi tilaa vielä sun kalenterissakin kyllä. toteuttaa vähän enemmän. Niin, Just, urheilija ystävällisesti, mutta kyllä. Totta kai. No sä mainitsitkin ton selkäleikkauksen, oltais jossain vaiheessa menty siihen, mutta mennään, mennään nyt sitten. Miten sä oot palautunut? Onko sulla nyt jo kalenterissa seuraavia kisoja tai mitään sellaista tarkempaa päivämäärää, että milloin pitäisi olla radalla oikeasti antamassa kaikkensa? No joo, siis... Äh, pakko sanoa, että mä yllätyin tosi paljon, kuin paljon se vie ja vaatii se, niin kun se tuommoisen selkäleikkauksen jälkeen niin paluu hmm. nimenomaan tämmöiseen tosi hermottavaan lajiin, Et lihas, tai siis esimerkiksi voimatasot palautuu niin tosi nopeasti ja kaikki tällainen, mutta sitten kun pitää niin kun hermottaa ihan niin 110, no, niin se... saada kaikki heti räjähtävästi Joo, niin se oli niin yllättävän haastavaa, ja vähän pelottavaakin joissain kohdissa, että kyllä mulla kävi mielessä, että pojat palaanko mä ikinä niin kun, sille tasolle, missä mä edes olin. Hmm. Mutta nyt mä koen, että nyt on niin kun, tosi hyvä tilanne ja toisi rajoita mua enää millään tavalla. Mm. Mulla oli siis, mä kisasin hallikaudella kolme kisaa. Mulla oli siinä vähän sairasteluja, että et, tota, ei ehkä ollut niin kun, optimaaliset. Mutta siis ihan hyvälle tasolle pääsin ja on niin kun, tosi, tosi hyvä fiilis nyt ensi kesään. Et mä aloitan varmaan jo toukokuun puolen välin tienoilla kisaa. Että ei suht pian, tässä on nyt niinku tiukat viikot edessä ja nyt tehdään se kesän kunto. Mm. Ja on tosi motivoitunut siitä kyllä. Eli, Mut et, e, niin. Siellä on niinku ja sit koko ensi kesä, että kyllä mä aion niinku nyt, nyt tehdä kaikki, niin että ensi kesästä tulee semmoinen uudelle tasolle Jaa. nousu. Kilpailukesä. Nyt Jaa. eletään tosiaan maaliskuuta. Milloin sulla olikaan tämä leikkaus selässä? Öö, Vuosi helmikuussa. Okei, niin just olen siitä joutunut sitten kamppailemaan jo. Joo, ja sitten kun se kuitenkin se selkä niin kuin rajoitti mua jo tietysti ennen sitä leikkausta. Mikä niin siinä oli? No siis mun tuolla selkäydin kanavassa oli joku arpimassa möhkälle niin kuin hermon päällä. Ah, Että okay. se hermo oli niin kuin puristuksissa. Niin se poistettiin se. Alaselkä selkä yläselkä. Alaselkä. Ihan, ala, niin kuin ihan täällä alhaalla. -ala. Okay. Että sieltä meitä on niin kuin jalkoihin noi hermot. Joo, kyllä. Leikkaus ilmeisesti meni hyvin. Joo, onnistui oikein hyvin. Ja okay. kuntoutus onnistui hyvin. Mahtavaa. Yeah. Onko sulla nyt jo sellainen mikä kausi sulla tällä hetkellä, sit on menossa? sellainen kisoihin tähtäävä sellainen herättelykausi vai miksi, millä nee. termillä sä käyttäsit sitä? No mulla on niinku PK2, eli peruskuntakausi 2 ja sit, sit tulee kilpailuvalmistava kausi ja sit kisakausi. Miten pitkä sulla on kilpailuvalmistava kausi jos toukokuussa haluttaisiin radalle, niin milloin sä aloitat sen? Se on viisi viikkoa. Eli? Miten se nyt sitten menee? Niin, kohtaan, to, o, maaliskuun lopulla se alkaa. Niin, okei. Okay. Kyllä, kyllä. Ei tässä niinku tuhlattavaksi aikaa. <laughs> <laughs> nyt pitää pysyä kunnossa ja Ehdenä. levättävä riittävästi. Niin, niin. Mua kiinnostaa semmoinen aihe urheilijana ja uh, urheilijan elämässä, että miten sä näet itse tuollaisen ulkomailla treenaamisen? Onko sulla esimerkiksi nyt tulossa jotain kausia, että milloin se menee vähän pidemmäksi aikaa johonkin lämpimään tai näin poispäin? Joo, no me ollaan lähdössä Portugaliin 3-4 niin viikossa keväällä, just niin kuin ennen kisakautta. Ja mm. tämä oli itse eka talvi, kun mä en ollut Etelässä niin kuin talvella. Että olen paljon käynyt. Niin kuin just ehkä niin kuin kaksi leiriä vuodessa on sellainen perus. Ja itselle se kyllä sopii tosi hyvin. Mm. Et siinä on tosi paljon hyötyjä, tietysti saa enemmän irti lämpimässä meidän niinku kaltaisessa lajissa, niin se on tosi iso irtiottohyöty, palautuminen tehostuu, mikä mulle niinku tosi yksi merkittävä juttu on se, että on poissa kaikesta niinku arjen hässäkästä, että siellä ihan oikeasti mulla ei ole mitään muuta kuin treeni, palautuminen ja syöminen. Et, et kun kotona on kuitenkin ne arjen askareet, pitää käydä postissa ja pitää hoitaa sitä tätä tota koko ajan. Ja mm -hmm. Harvoin mulla on esimerkiksi sellainen viikko, että mä oon ihan koko ajan Tampereella, niin kuin koko viikon. Nyt mä oon laittanut kalenteriin sille, että mä en hoida niin kuin mitään muuta tässä ennen kuin mä lähden leirille. Että vaan niinku tätä Että mä tein silleen, että hallikauden jälkeen mulla oli pätkä, kun mä olin Helsingissä ja no me käytiin Lontoon ja kaikkea. Siis Mutta siis hoidin niin yhteisökumppaneille kuvauksia ja muuta. Niinku yhden viikon aikana kaikki kevään hommat, niin sit saa keskittyä olennaiseen. Okei, okay. tehokas pätkä. Joo, ja tuota, muutenkin niin olen niin kuin pyrkinyt tehdä sillein vähän niin kuin pankkiin, että nyt pystyy keskittyä, kun on niin tärkeä aika. Hmm. Mut sos... siis, uh, anteeksi, mä en vastannut ehkä niin hyvin, mutta joo, kyllä koen, että ne on tosi merkittävä osa sitä valmistautumista, niin henkisesti kuin fyysisestikin. Kyllä. Öm, jos mietitään tätä tulevaa, tulevaa kesää ja vähän, tavoitteita sen suhteen. asiassa voitaisiin tässä vaiheessa mainita, että mit, mitkä on vaikka sun parhaita tuloksia menneiltä vuosilta. Sä kuitenkin Suomen mestaria ja näin poispäin, että mitkä on sun parhaat tulokset? Ää, no siis 13-15 on mun ennätys, että se on silleen vähän heikko. <lösh> Kyllä mä koen, että mä paljon kovempaa. Sä voit mut sanoa taas... itse noin, mutta mä en siihen <lösh> kommentoi mitään. Sitten tota sit tavoitteista, niin mun on Mä, mä, oon vähän tylsä silleen, että kun kaikki nyt tässä kohtaa alkaa kysellä tavoitteita, niin mun on tosi vaikea tässä kohtaa sanoa mm. mitään yhtään sen tarkempaa kuin, että alle 13 ainakin haluan juosta ja aion juosta, mutta et mitään sen tarkempaa, niin en osaa sanoa, että se on sitten kuitenkin niin monesta tekijästä kiinni se, että minkä tuloksen jossain kisoissa juoksee. Et ensinnäkin, miten tästä koko harjoituskausi sujuu ja mm. pysyykö ehjänä ja terveenä. Ja just se, mitä mä sanoin yhdessä kohtaa, että mun on helppo motivoitua uskoa johonkin tavoitteeseen, jos mä tiedän faktana, että mä pystyn siihen. Että me testataan viikoittain koko ajan mun niin ominaisuuksia ja sitten kun mä tiedän, että mä juoksen aita välit tiettyyn aikaan, niin sitten se tarkoittaa tiettyä loppuaikaa. Ja, ja sitten taas, että millainen kesä tulee ja millaisissa olosuhteissa pääsee juoksemaan, Onko kaikki juoksut vastatuulijuoksuja, onko ne myötätuulijuoksuja tuleeko Suomeen sateinen kylmä kesä, pitääkö kisata paljon ulkomailla, se on niin monesta kiinni, että mulla on vaikea sanoa yksittäistä aikaa, että tämä on minun tavoite. Mut et, kai. ehdottomasti alle 13 on mun tavoite, mutta nyt tässä kohtaa maaliskuun alussa en osaa sanoa tarkempaa. Mm. Mutta kuitenkin haluaisi kaikki EM ja m ja tämmöiset kiertää. Mm. Totta kaikki kai. kilpailut, mihin vaan mahdollista niin. mutta sekin on Suomessa on tosi kova taso tällä hetkellä, että että tota se, se, on hienoa, mutta se, se, on myös niin kisoihin pääsy on semmoinen juttu, mikä niin ku, ei yksittäin ole niin esimerkiksi välttämättä sille, että mitä mä selittäisin. No jos mä vaan juoksen 12.80, se on kaikkien rajojen alle niin olympiarajat, kaikki rajat niinku selkeästi. Mutta kaikki muut, tai Suomesta kolme juoksee 12.50, ja, 12, niin, mm -hmm. ja sitten mä en pääse niihin kisoihin niin en mä silti pettynyt voi olla, koska 1280 on alle nykyisen Suomen ennätyksen, niin ei kun anteeksi, ei joo. <laughs> <laughs> Koska annimari mari juoksi viime Suomeen. <laughs> oh, sieltä tuli. <laughs> Mut joo, siis tiedätkö sä, niin mitä mä tarkoitan? Joo, ymmärrän, että, ymmärrän. Että, että tota... Ei ole itsestäänselvää, vaikka juoksisikin ne rajat rikki, niin, niin, niin. Niin, että pääsis sinne. Jep, joo. Mutta tottakai se on tavoite. Mm. Just tuli postista viesti, että mulla on tullut joku paketti. <laughs> on tää <laughs> rankkaa. Arki kutsuu. <laughs> <laughs> joo, ei vaan. <laughs> Puhutaan pikku hetki vielä treenimääristä ainakin ennen kuin hypätään näiden viien kysymyksen pariin. Minkä verran sulla tällä hetkellä on treenejä? Kuuluuko siihen esimerkiksi jotain fysioterapiaa vielä vai onko kaikki puhtaasti jo lajin painotteista, ettei tarvi sitä selkää esimerkiksi huolehtia enää? No selkää ei tarvi huolehtia enää, mutta siis mulla on niin tällä hetkellä 11 treeniä viikossa. Meidän treenit on ehkä sellainen, no mulla on aina niinku aamupäivällä on päätreeni, joka on aika sellainen niinku pitkä ja niinku lajinomainen yleensä, just aitaa tai nopeutta tai voi olla voimatreenikin, mutta tai hyppelyitä. Mm. Mut se on niinku tehoreeni. Ja se meillä venähtää aika pitkäksi aina, et joku 2,5-3,5 tuntia on ehkä <laughs> realistinen. Mutta siinä on tietysti pitkät verryttelyt sun muut. Ja sitten iltapäivätreeniä tai määräintervalleja tai keskivartalohommia, ja mm, lenkkiä ja niinku kevyempää tai sitten maitohapottomiin niin petoi. Ää, ja tota, kyllä sitten käyn niin lisäksi fysioterapeutilla tekemässä erilaisia juttuja, mutta ei enää ehkä niin selkään liittyä, vaan muutenkin kun koko ajan tästä tulee uusia mm. vaivoja ja muutenkin, et optimoisi sitä tekemistä ja ei paikat vuoda ja muuta. Sitten mä käyn hierannassa ja sitten sunnuntajan yleensä niin lepo. Täyslepo. Joo, joo, kyllä mä. Ehkä saatan niin kuin kävelyllä käydä ja niin tuollaista perusarkiliikuntaa, ettei hmm. ihan makaa sohvalla koko päivää, mutta välillä sekin on hyvä. että Riippuu vähän fiiliksestä ja viikosta. Hmm. Minkä verran sulla yleisesti on kehohuoltoa? Kuinka usein sä käyt vaikka hierannassa? No mä oon aikaisemmin käynyt just enemmän, että joka viikko ainakin. Ehkä joskus jopa enemmänkin, mutta nykyään mä en käy ihan niin paljon, että kun mä istun noissa Recovery Pump -housuissa Aivan. joka päivä. Ja mä oon <laughs> kyllä oikeasti huomannut, se on ehkä yksittäinen, ainoa selkeiten niin oikeasti hyödyllinen juttu, mitä hmm. mä oon niin kuin kokeillut. Kun on tullut kokeiltua kaikenlaisia laitteita ja kaikki juttuja, niin, niin toi on oikeasti sellainen, että mulla on. Niin kuin palautuminen tehostunut tosi paljon ja nopeutunut, ja se on myös vähentänyt sit hieronnassa käyntiä, mutta kyllä mä nyt silleen, niinku, säännöllisesti käyn, mutta en, en välttämättä joka viikko. Voisitko kertoa vähän noista housuista sit enemmän, mitä, miten se toimii, onko se joku paineen kautta vai mikä siinä on se idea takana? No joo, siis mä en osaa sitä niin hienosti niin kuin sitä niinku fysiologiaa siellä taustalla selittää, mm. mutta siis just niin kuin lymfapisteiden kautta ensin mulla on siis semmoista housut jalassa, sitten niihin tulee paine, Ensin täyttyy, sieltä pikkuhiljaa niin jalkateristä tonne reisiin, sitten ne on hetken niin kuin tosi paineiset ja sitten ne kaikki niin kuin puhaltaa ulos sen paineen. Ja sitten okay. taas uudestaan ne täyttyy ja sitten puhaltaa ulos. Ja se liittyy jotenkin näihin, että miten kuonaineet niin lähtee liikenteeseen ja sitten kroppa... Mm. Niin kuin, uh, No, sä oot fysioterapeutti, kerro, kerro miten se toimii. <laughs> Aineenvaihdunnan kautta, mutta kuinka niin. paljon sä käytät noita siis päivittäin, sanoit niin? Joo, treenien välissä mä oon puoli tuntia ja sitten illalla 45-60 okay, päivä. Okei, niin kauan kuitenkin. Okay. Joo, Et senkin takia ehkä se on mulle arkeen tosi toimivaa ja hyvä, koska hmm. niitä on niin helppo käyttää, että siinä ei tarvi itse tehdä mitään, voi vaan passiivisesti istua. Mulla on siis ihan rutiini se, että mä tuun treenistä kotiin, mä otan tuosta ruuan, Meen, istun sohvalle, menen niihin housuihin, katon tai koneelta ja syön samalla, kun on niissä housuissa. Et mm. se on niin, kuin niin helppoa, niin se tulee oikeasti joka ikinen päivä tehtyä. Ai vitsi, nykyaika on kyllä siisti. Niin jo. Sitten niitä on tosi helppo myös kuljettaa mukana ja muuta. Tähän ei ole siis mikään yhteistyö. Mä oon ihan ostanut ne, mutta pakko no. siis kehua, kun ne no. oikeasti toimivat. Mut jos sä oikeasti löytänyt niistä hyötyä tuollaista konkreettista mm. päivittäin, helppohan toi on laittaa jalkaa. Ja Sitten toi just, että sä voit niinku hyvällä omalla tunnolla katsoa telkkaria siinä samalla, että mä teen kehon huoltoa juuri tässä. Näin, juuri näin, Ja myös se on hyvä, että niinku hetki istahtaa vaan paikallaan, että kun helposti sitä tulee sit. Hmm. Tai että kuin usein tulee tunti istuttua vaan paikallaan, ei mun ainakaan välttämättä hirveän paljon, että koko ajan jotain tekemässä ja höstettämässä, niin se on ihan hyvä semmoinen iltarauhoittuminenkin. Hmm, hmm. Ehkä pakko joskus kokeilla tällaista vastaavaa. Joo, kannattaa kokeilla. <laughs> Mihin kaikkeen sä muuten niin arjessakin kiinnität erityisesti huomiota? Nyt niin kun, tietysti treenit on varmaan se ykkösprioriteetti, palautuminen. Miten sulla nykyään ravitsemuksen kanssa? Onko sun miten striktiit ohjeet sen suhteen vai hoidat sä itse täysin sen puolen? No joo, siis tietyllä tavalla joo, keskittyminen on treeneissä, mutta kyllähän niin sillä koko kokonaisuudella, mitä 24 tunnin aikana tekee, niin on niin suurin merkitys. Että vaikka kuinka treenaisit, optimoidusti täydellisesti ja tekisi oikeita harjoitteita, niin jos kaikki muu menee ihan päin prinkkalaa, niin ei, ei mitään kehitystä tule. sinänsä, äh, no siis säännöllisyys, rytmit, rutiinit on mulle tosi tärkeitä. Säännöllinen unirytmi, mä pyrin keskittyä siihen tosi paljon, mutta ollaan myös stressaamatta, koska mulla on just niinku taustaa niin jos mä niinku liikaa alan niistä niinku jävittää, niin sitten mä en saa hirveän hyvin uniskoreja. <coughs> Oura sormus. <coughs> <coughs> <Ja. tos> Mutta tuota, mietin niinku sitä ja, ja just niinku pyrin optimoimaan ja saamaan joka yö tarpeeksi sitä unta. ravitsemus on aina ollut tosi lähellä mun sydäntä, mä oon aina ollut tosi kiinnostunut siitä. Ja nykyään uskallan myös, niin uskon, että minun kroppani toimii niin kuin muidenkin. Tämä <tämmen> en ole joku luonnon oikku, joka ei voi syödä <tämmen> paljon mitään. Mm. Äh, kyllä mulle itselleni sopii aika tarkka. Että mä, mä niin löydän semmoista turvaa ja mm, nautin ehkä siitä, että mulla on aika selkeä kontrolli. Että kyllä mä niin täällä kotona, kun mä oon, niin kyllä mä vaan kautta ruokani teen ja laitan. Uh, se sopii mulle ja mä saan sillä myös niinku säännösteltyä sitä, et ehkä erityisesti, että saan tarpeeksi sitä ruokaa ja mm. myöskin niinku makrojakaumaa. Uh, mä käytän Anna Ojalaa tällä hetkellä ravitsemusasiantuntijana siinä tukena, mm. mutta tota, itse kuitenkin on aika kiinnostunut just, että et en ehkä niinku ihan täysin Anna tiedäks valtuuksia jonkun toisen päättää, miten mä syön joka päivä, vaan niin kun otan sieltä niin kun tietysti asiantuntemusapua ja, ja peilaan ajatuksia ja näin, mutta itse myös koostan sitä ravitsemustani, mutta niin, että kyllä mä niin keskityn sillei kokonaisvaltaisesti siihen urheilijuuteen ja siihen urheilijan elämään, mutta ehkä semmoinen isoin juttu, mitä mä oon niin täs, tällä kaudella oppinut, niin on semmoinen niin rentous ja se, että kun mä oon tosi suorituskeskeisyyteen taipuvainen, niin se ei ole hyväksi urheilijalle eikä kellekään siis. Mm. että Mä koen, että se on ihan sama mitä se teettiin. On hyvä, että siinä on semmoinen tietynlainen rentous. Ja, ja mun siis nykyinen treenikaveri Maria Huntington on opettanut mulle sitä tosi paljon, että hän on semmoinen ihana rento, vähän huithapeli. <tos> <tos> ja ollaan hyvä kombo, koska mä oon sitten vähän semmoinen niin kun, aika tarkka tietyissä mm. asioissa tällei. Niin just se, että et löytää semmoisen, että uskaltaa myös olla kavereiden kanssa ja mulla on kuitenkin esim. perhe on niinku lähellä sydäntä tärkeä arvoni, että mä myös elän arvojeni mukaisesti, että välillä voin mennä johonkin perheen juttuun ja vaikka syödä siellä isoäidin tekemään ruokaa ja että se ei niinku kaada kaikkea. Tiedäkset, että niinku oppinut myös sellaista niinku tasapainoa? Joo, ei tuomitse itseään, vaikka välillä söis ohi. Joo. Sä mainitsit makrojakaumat ja ei pakko kysyä, lasketko kaloreita myös sitten vai... Joo. Okei, okay, mahtavaa. Pystyn niin samaistumaan tähän, mutta ei meidän tarvi ihan kalorijakaumaan tai <laughs> makrojakaumaan sen, sen, enemmän mennä. Mitä mutta... sä veikkaat, että paljon mulla on vaikka hiilaria? Hiilari... Niin kuin prosentuaalisesti. Prosentuaalisesti. Tällä sulla, hetkellä. Sä, sulla on kuitenkin 11 treeniä viikkoon. Ja sanoit, että kolme tuntia saattaa kestää treenit. Kyllä sä kuitenkin kaloreita tarvit aika paljon. Joo, sä niin sanoit prosentuaalisesti. Mm. Mä sanon ehkä 60 prosenttia kaloreista. Oikein! <tätä> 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 Joo, hiilari tarvitaan, älkää jättäkö hiilareita pois. <tätä> Joo, mutta siis on jännä, koska periaatteessa itsestäkin tuntuu välillä varmasti ulkopuolisista tuntuu, että eihän me tehdä mitään, että juostaa yksittäinen veto ja istuskellaan ja sitten taas vähän juostaa ja istuskellaan, mutta sehän on niinku mm. hiilarivarasto, johon me niinku käytetään Kyllä. energiatuotannossa, että ei, ei siinä paljon... Joo, niin lyhyt kuitenkin noita suoritukset. Jep. Plus sit, mikä on tärkeää, niin treeneissä aina puhdistamaan elektrolyyttijauhe. <laughs> Maksettu mainos. <laughs> ei joo. <laughs> Mut hei, molemmat tehdään yhteistyötä puhdistamon kanssa. tähän niin, voi hyvin sisällyttää. Joo <laughs> joo. Mä oon maistellut sitä, mutta en ole itse säännöllisesti käyttänyt. Ehkä Etkö? mun, mun lajessa ei silleen oo, niin kun oli maailmassa ihan tarvetta välttämättä. No ihan... kokeile, mä luulen, että sä saatat kuule yllättyä positiivisesti. Koklaa. Mäkin no, oli vähän se, että no joo, mutta nykyään niin joka treenissä mä käytän. Voin kokeilla ja tarkoitus olisi kesäksi hankkia, no viime kesänäkin oli tarkoitus hankkia pyörää, että alkaisi tekee pidempiä pyörälenkkejä, koska me tykkään kuitenkin sellaisista vaikka 150 kilsan pyörälenkeistä. siinä ne sitten ehkä, ehkä näyttäytyy vielä paremmassa <laughs> roolissa, mutta voin, totta. Voi totta. kai kokeilla. <laughs> <Joo>. <laughs> tästä, tästä voi hypätä. Hypätään tästä ravitsemuksesta näihin viiteen kysymykseen nyt. Okei, okay, jännittävää. <laughs> jännittävää. On. Mikä on sun lempikirja minkä takia? Okei, no nyt mä vähän ehkä komppaan mun pikkuveljeä, koska hänen lempikirja on aina ollut pikkuprinssi. Ja niin se on oikeastaan muunkin. Siis on, se on semmoinen, mikä me on pienenä luettu ja se on ollut aina meidän semmoinen niin kuin elämän opas, tiedäksä? Niin. Kyllä se on kova. Ja <coughs> ehkä myös sen takia, että Elkku on niin sulonen, kuin se aina sitä <tos> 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 kaikkialla puhuu, tiedäks? Ootko lukenut se? En ole itse lukenut. En tii, oh. mä en edes tiedä, onko mulle sellaista luettu. Mä en muista oikeasti lapsuudesta, mitä jos sä et muista siitä urheiluuran alusta, mitä en niin mä en muista niin koko lapsuudesta. Tiedätkö, en, en mäkään. On. Mä oon miettinyt aina, että onko mä ihan hullu, kun monet muistaa jotain päiväkotimuistoa ja ala muistoa. Mulla, mulla, on ihan tyhjää. Joo, sama. En tiedä yhtään, huh, mitään on tapahtunut. Toinen ihminen, joka <laughs> mä, mä en osaa tosta. Mä oon kuullut ton kirjan semmen myönnä, mutta ei mitään hajua, miten se tarina siinä kulkee. Okei, okay, no mitään. siinä on hyviä elämänopetuksia. Tota, se, on, se, on, hyvä. Ja, Sanotaan, että se on mun lemppari. Ei voi muuten valita. Otetaan se. <laughs> Mites lempi lifehack? Okei, ihan sika vaikee. Mitä mä nyt sanon tähän? Apua. Ah! Tähän on sanottu oikeesti ihan, ihan maan ja taivaan väliltä. <laughs> nyt mä jäädyin. Ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen nyt. Ai siis, lifehack sitä, että mikä helpottaa mun elämää? Esimerkiksi joo tai semmoinen, mistä kokee saavansa paljon sisältöä tai joku No mä nyt vastaava. vaikka sanon sit minigrippussi, koska aina kun mä kuuntelen musiikkia, kun mä verkkaan, niin mä laitan niinku tämän puhelimen tänne niinku tänne, niin sittenhän mm. se hikoontuu muuten. Niin sit mä laitan sen minigrippussiin, niin sit se ei mene pilalle se puhelin. <laughs> toi on ihan täydellinen. <laughs> ei ole tullut aikaisemmin. No niin, minigrippussi. <laughs> ei ollut edes vaikea. Ei ollut. <laughs> Kolmas kysymys suurin oppimiskokemus elämässä? Tällainen pieni. Oh my god, okei. Okay. No ö, ehkä, ehkä se semmoinen, kun mä niin kun olin tiedäksi niin kaikista syvimmällä pohjalla. Ja sit kun mä sieltä on, niin kun noussut niin kun, aika sillei korkealle, niin mm. tarkoitan niin ihmisenä silleen, niin kun, et mä oon niinku tosi onnellinen ja mä nykyään koen, että mä voin saavuttaa mitä vaan ja tällein. Jotenkin se ehkä, että, että ka kaikki järjestyy ja että, että kun ei vaan niinku luovuta. Mm. Toi on tosi vaikea sanoa silleen niinku tiiviisti, mutta siitä mä opin eniten elämässäni. Siitä niinku putoamisesta ja sieltä noususta. Mm, Minkä neuvon antaisit 18-vuotiaalle itsellesi? No ehkä... Siis kun mä oon vähän silleen, että mä en, niinku, siis mä en kadu mitään, että mä koen, että kaikki, mitä mä oon tehnyt, niin että mä oon niinku fine sen kanssa. Mm. Mutta jos mä tekisin jotain toisin nyt, tai jos mä sanoisin, niin mä sanoisin ehkä, että ota vähän iisimmin, että chillaa vähän. Sillä ei ole niin suurta merkitystä, mitä sä niinku nyt, jätäksä sä jokut yksittäiset kisat väliin ja meetkin vaikka abiristeilylle, et niitä kisoja tulee aika monta vielä, et kun mä oon niin silleen, mutta siis toisaalta kun se on ollut se, mitä mä haluan tehdä, että mä en koe, että mä olisin uhrannut mitään, mutta nyt kun mä katson taaksepäin, niin mä olisin voinut osallistua vähän enemmän tollaisiin nuoruuden juttuihin, mitkä on kuitenkin niinku kerran elämässä ja, ja kisoja tulee kuitenkin niin paljon vielä, Että Ehkä mm. mä sanoisin, että ota vähän easemmin. <laughs> ja, viimeinen kysymys, minkä unelman aiot saavuttaa lähitulevaisuudessa? No, Tämä on vähän tyhmä unelma, mutta kyllä mä niin ennätykseni aion juosta ja siitä tietysti aina unelmoi. Et. Ei, no se mikään ennätys. tyhmä on. Niin. Sulla on kuitenkin pitkä kuntoutustausta tässä mm. takana ja ei itsestään selvää ole kuitenkaan. Niin, ei Että, niin. että tuo on hieno unelma. Kiitos. ja mistä sut voi Lotta löytää, jos haluaa laittaa viestiä? Instagramista Lotta Harala on mun nimimerkki. Onko se nimimerkki? Kai se on. Joo. Nikki. Nikki, niin, joo. Irkissä mä olin Lode kolmella L. Mut sitä et aja käyttöön. En enää. <laughs> löytää. Ja. Mahtavaa. Kiitos paljon haastattelusta. Oli kiva tutustua, tavata ja Tsemppiä tulevaan kisakauteen. Kiitos kuin myös ja Tsemppiä sullekin kovasti.